Rakastettu kevyen musiikin laulaja legenda liikemies J. Salojärvi on tänään joutunut helikopterionnettomuuteen. Miten me oikein pärjätään nyt ilman isää? Mä en halua elää. Mä en tule koskaan palaamaan takaisin Villa Helena. Jyrkiä sanomattomasti kaivaten, ikku Maria ja oma Inkasi. Jäljellä on vain yksinäisyyteni pimeässä avaruudessa. Mä autan sua repimään Helenan niin pieniksi kappaleiksi. Apua! Mitä ihmettä siellä Villa Helenassa oikein tapahtuu? Helena! Helena! Mä laitan koskaan periksi! Meidän on aika lähteä sinne, minne me kuulutaan. Herkullisesti Roisi. Villa Helena. Komediallinen ihmissuhdesoppa. Villa Helena. Nelonen Kinolla joulukuussa. Nelonen Kino. Tähdellistä katsottavaa.